Tervehdys! Nimeni on Aatu ja ajattelin kuvata jälleen kerran kaksin pelattavista lautapelisuosituksista. Viime vuonna mä kuvasin videota kaksin pelattavista lautapeleistä, jotka olisi helposti saatavilla ja toimivat hyvin kaksistaankin. Ja ajattelin tehdä nyt samoin. Kuten kuvasta näkyy, niin vuodessa on tilanne vähän muuttunut ja voisin hyvin osata suositella vielä enemmän ja parempia kaksin pelattavia lautapelejä, ja kun joitakin pelejä on myöskin saatavilla Suomessakin. Ajattelin esitellä peliä nyt vähän niin kuin kevyestä alkaen, ja mennään sitten raskaaseen päähän sitten viimeisenä. Mutta pidemmittä puheitta mennään suoraan listaan. Carcassonne on varmaankin aika monelle tuttu peli. Kyseessä on tällainen laattojen asettelupeli, jossa ekana asetetaan laattoja, sitten sen jälkeen asetetaan maple halutessaan ja kerätään pisteitä muun muassa kaupungeista, jotka valmistuvat, ja maanteistä, jotka valmistuvat, ja pelloista sitten peli loputtua. Ja tässähän on lukuisia lisäosia saatavilla, jotka parantavat mun mielestä oikein mainiosti, varsinkin ensimmäinen ja toinen lisäosa. Ja ei oikeastaan ole väliä, ottaako tällaisen tai vaikka juuri tulleen juhlaversio, jos haluaa. Juhlaversio on varmasti oikein nätti, kuten tämä meidän tyttö. Railroad Inc. Tämä on tällainen rautatien ja maantien piirtelypeli, jossa pelaajat heittävät noppia ja pelaajat yhtä aikaa piirtelevät sitten tussilla rautateitä ja maanteitä tähän pelilautaan, ja sen voi sitten pyyhkiä pois uudelleen pelaamista varten. Tämä on jopa 6 pelaajalla, mutta mun mielestä tämä on ihan oikein mainio kaksin pelikin. Mainio, kevyt filleri. King Domino. Tämä on tällainen aika kevyt laattojen asettelupeli, jonka ideana on, että jokainen pelaaja rakentaa valtakuntansa näiden dominolaattojen näköisillä maastokartoilla, ja asettavat ne sitten valtakuntaansa sopivaan paikkaan ja pikkaavat sitten niinku seuraavan laatan. Ja nämä on niinku arvojärjestyksessä, joten tässä nyt on tietysti ihan tietysti mietittävä, että ottaako sitten arvokkaan laatan viimeisenä vai vähäisemmän sitten ensimmäisenä. Tämä on ihan sellainen aika mainio peli vaikkapa koko perheen peliksi, niin pienempiäkin kanssa. Tai aikuisille, jotka kaivaavat kevyehköä ja sopivan mielenkiintoista peliä. Jos taas halutaan hieman mutkikkaampaa peliä, mutta tykkää King Dominosta, niin Queen Domino voi olla hyvä valinta. Siinä tulee vähän kaikenlaista lisää, mitä King Dominossa ei ole, kuten tällaisia kylälaattoja ja sitten noita kuningatar, lohikäärme ja jotain muutakin. Aspraktista peleistä kuitenkin Azul on sieltä mistä tunnetuimmista päästä, ja tietysti ihan syystä, sillä se on oikein mainio. Mainio tällainen peli, jossa täytellään tällaisia tiilejä tähän näin, ja sitten kun niitä saadaan niitä samanvärisiä täyteen, niin saadaan sitten rivejä, sarakkeita silleen niin kuin pystyjä vaakasuunnassa, jolloin saadaan sitten pisteitä, ja saman värisistä saadaan vielä enemmän pisteitä. No toinen, mikä en viitti sanoa, niin kuitenkin tällainen toinen Azul Summer Pavilion, ja siinä on tiilien sijaista salmiakkitiilejä, jotka täytetään näihin värikkäisiin tähtiin ja tuohon keskustaakin vielä. Ja joidenkin mielestä Summer Pavilion on paljon parempi kuin alkuperäinen Natsun, mutta itselläni tulee pelattua molempia ihan silloin tällöin, joten it's up to you. Sitten mennään sellaiseen kevyehköön laattojen asettelupeliin. My City on legacy-peli, jossa jokaisella pelaajalla on tällainen pelilauta. Ja jokainen pelaaja kierroksen aikana asettaa tietyn rakennuslaatan johonkin omalle pelilaudalleen ja yrittää saada siitä parhaat pojat. Legacy-peli tässä tapauksessa tarkoittaa sitä, että peli muuttuu pysyvästi, ja tässä on sellaisia tarroja, jotka kiinnitetään pysyvästi pelilautaan. Se on tässä takapuolella, mä en oikein vitti näyttää sitä, että mä spoilaan, mutta tässä on semmoisena niin kuin 24 pelikertaa
Ja jokaisen pelikerran aikana säännöt ovat jotenkin erilaiset, tai tässä voi olla sitten jotain niin kuin uusia tarroja. Mutta tämä on aika mainio Legacy-peli, josta haluaa aloittaa. Ja sitten kun Legacy-pelikampanja on pelattu, niin tässä on niin kuin tämmöinen pelilaudan puoli, jota voi pelata ihan loputtomasti niin paljon kuin haluaa, jos haluaa yhä pelata tätä peliä. Tämä on suomen kielen, joten tästä on säännöt suomeksi. Mutta on myös englanninkielinen versio olemassa. Jos kaipaa Civilization-peliä nopeampaa sivilisaatiopeliä, niin Nations the Dice Game on nappivalinta. Pelaajat edustavat jotakin sivilisaatiota ja he muun muassa ostavat kaikenlaisia tiiliä tähän valtakunnalle ja muun muassa näitä sinisiä tiiliä, joiden avulla ne voivat näitä alkunoppia korvata näillä paremmilla nopilla ja mahdollisesti sitten heittää niitä uudestaan samalla aikakaudella. Ja tässä on tosiaan 4 aikakautta ja parhaat pisteet kerännyt pelaaja voittaa. Tätä mä ihan suosittelen kokeilemaan vaikka ensin, että tykkääkö tästä pelistä. Ja henkilökohtaisesti mä en voi olla pelaamatta tätä ilman Unrest-lisäosaa, joka tuo erilaisia maita näiden peruspelin olevien samanlaisten maiden sijaan. Ja onhan tässä tietysti näitä vihreitä noppia ja oikein mainio sivilisaatiopeli. Chronicles of Crime on parhaimpia, eli jopa paras tarinavetoinen peli, mitä mä olen pelannut puolisen kanssa. Kyseessä on rikosmysteeripeli, joka pelataan puhelimen avulla. Ja siihen sisältyy myös rikospaikan katselu 3D-näkymässä. Ja kun näkymästä havaitsee jotain johtolankoja, etsitään sopiva johtolankakortti ja käytetään sitä. Kortteja skannataan QR-koodin avulla kameraa käyttäen ja pelissä on muina komponentteja, paikkoja ja henkilöiden kuvia, jotka edustavat jotain tiettyä roolia pelissä. Mutta koko peli pyörii muuten puhelimessa. Mutta tämä on ihan oikein mainio peli. Ja tästä sen verran, että tämä peruspeli, eli nämä 5 skenaariota tässä Lontoon keississä ovat suomeksi, mutta lisäosat ovat vielä toistaiseksi vielä kääntämättä ja toimivat muuten englanniksi. Sittenhän on tietysti tällainen toinenkin, Chronicles of Crime, joka edustaa 3 eri peliä, mutta näistä tämä on Kickstarter-versio, ja tämä 1,3 peli on 1400, sitten on 1900 ja 2400. Ja nämä ovat, näissä on niinku peli-idea on täysin sama, mutta tarinat on eri, ja siinä on niinku omat kortit. Pandemikista on useita versioita tässä on pienemmästä päästä. Hot Zone North America. Ja tästä Hot Zone-sarjasta on olemassa myös Eurooppa-versio. Ja molemmista peleistä on olemassa sekä suomen että englanninkieliset versiot. Itselläni on kuitenkin englanninkielinen tässä käsissä. Mutta lyhykäisyydessään Pandemic on peli, jossa pelaajat yrittävät selvittää tauteja. Tässä pelissä siis on nyt vain 3 tautia, mutta isommissa peleissä on ainakin 4. Ja pelaajilla on joku tietynlainen rooli, tietynlaiset vahvuudet. Menolipputicket Ride Nordic Countries, eli Pohjoismaat, on ainoa menolippusarjasta, minkä mä ajattelin tässä näyttää, koska tämä peli on sellainen, mikä toimii ihan hyvin kaksistaan, ja muut voi olla vähän semmoisia, mitä ihan mielellään pelaa mieluummin 3 tai useammalla. Koska tässä nyt on pienempi kartta, ja tässä on niinku tämä on vähän ahtaampi sitten, niin kuin sopivan nahdas 2 pelaajalle. Mutta pelaajamäärä tässä on niin kuin 3 pelaajaa, joten tämä on ihan niin kuin, 300 on kyllä oikeastaan ihan mahtava peli kanssa. Sitten vähän kotimaista tuotantoa. Delamere Guns. Tällaisia pikkupaketteja on 3 erilaista tarjolla, ja ei oikeastaan ole väliä, ottaako 1, 2 tai vaikka 3 niin kuin ensimmäiseksi peliksi. Peli on kuitenkin sama, mutta joka paketissa on eri eläinsettejä, sitten, joita voi sitten halutessaan yhdistää muiden pelin kanssa, tai sitten käyttää jotain saman boksin kombinaatioita sitten, mitä nyt ihan ikinä tykkääkin. Ja pelin ideana on, että mekaanisesti tämä on pakarakennuspeli. Valitaan niinku ennen peliä niinku ne eläinsetit ja on sitten jokaiselle pelaajalle käytettävissä samat eläinsetit ja marketti. Ja
marketista pelaajat ostavat sitten kortteja itselleen ja alkavat pikkuhiljaa sitten harkintaan myyntikujia. Ja ensimmäinen pelaaja, joka saa 8 myyntikujua, saa voiton. Ja tämä on tosiaan niin kuin aika hyvä lähteä niin kuin jostain näistä pikkupaketeista. Meinaa sitten, kun alkaa pikkuhiljaa olla niin kuin intoa täynnä tästä pelistä, niin voi hankkia tällaisen Delamerkans keräilylaatikon. Ja tässä on myöskin niin kuin lisää elämää mukana, mutta kannattaa hankkia tällainen vasta sitten, kun on ihan oikeasti niin kuin varma siitä, että tykkää itse pelistä tässä laatikossa. On niin kuin sekä lisäjuttuja tähän peliin, että myöskin säilytystilaa näiden eläinten lisäksi. Ihan jees peli. Seven Wonders Duel on ollut aikana mun kaksin pelilemppareita, se on, ja se on edelleen timanttia. Kyseessä on Seven Wonders-pelin sisaruspeli. Itse Seven Wonders tunnetaan draftipelistä useammalle pelaajalle, mutta se ei ole hyvä kaksistaan. Sen sijaan tämä on oikein mainio kaksin peli, ja jotkut pitää sitä jota parempana kuin itse Seven Wonders-peliä. Kyseessä on kahden valtakunnan välinen köydenvetopeli, jossa jokainen parantaa valtakuntaansa nostettavilla korteilla ja yrittää muun muassa edistää hankkimalla raaka-aineita, sotavoimaa, tiedettä ja muuta. Pelaaja voittaa, kun pelaaja saa eniten pisteitä 3 aikakauden jälkeen. Tai voi voittaa suorilta käden myös sodassa tai tieteessä. Räävelin rohtotohtorit, englanniksi Quacks of Quedlinburg, on onnenkoottelupeli, jossa pelaajat keittävät pataa ja yrittää saada mahdollisimman paljon pisteitä nostamalla kaikenlaisia toukkeneita. Mutta samalla pelaajan on varattava, että ei nosta liikaa näitä kirsikapommeja, jotta pata ei räjähdä. Muuten voi menettää pisteitä tai ostomahdollisuuden näihin. Minun suositus on, että hankkii tämmöisiä kolikkosuojia, koska on mukavampi näitä niin kuin ensinnäkin ottaa näitä pussista ja toiseksi ne ei tartu kiinni käteen ja kolmanneksi ne ei kulu niin paljon kuten noin pahviset ja lätkät. Ja mä vähän niin kuin mietin, että esinteleks mä tämän ja mä päätyin esittämään, vaikka suomenkielistä versiota ei ole tällä hetkellä oikein nyt saatavilla tai ainakaan kuvassa hetkellä, mutta mä toivon, että se tulee sitten aikanaan. Mutta englannin kielen versio on kuitenkin saatavilla tällä hetkellä, mutta mä toivon, että suomen kielenkin tulee. Wingspan, tästä on sekä suomen että englannin kielen versio. Mulla on itselleni tässä englannin kielen versio. Mutta tämä on tällainen erilainen lintuja värväväs peli, jossa lintuja laitetaan joko metsään, niitylle tai vesistöön. Ja näissä on ihan hienoita, kauniita kuvituksia, erilaisia lintuja. Katsokaa. Sitten voi vielä ladata sovelluksia, jolloin ne sanoo titityy, mutta se toimii vain englanninkielisessä versiossa. Mutta anyways, tässä on, niinku, tää on ihan oikein mainio kaksin peli. Pelissä on monia mekaanisia asioita monien erilaisten lintujen ansiosta, ja linnuthan tuovat niinku, laudalle kaikenlaisia efektejä, jotka niinku, sitten niinku, riippuu, että minkälainen se niinku, efektityyppi on. Ja esimerkiksi nämä kuruskeita lintuja on tässä niin kuin jonkunlainen rivi ja käyttää sitten jotain tiettyä aluetta toimintona, niin sitten sen jälkeen nämä niin kuin ruskeat lintujen asiat kyseisellä alueella aktivoituvat. Ja on sitten jotain muuta lintuja, jotka muun muassa lähtee toimimaan heti pelatessa. Ice of Cats on yksi viime vuonna mun eniten pelaamistain pelistä, ja ihan syystäkin. Kyseessä on laattojen asettelupeli ja korttien varavaispeli samassa pelissä. Kissoja varvataan omaan laivoihin ja samalla tässä niin kuin vielä varvataan kortteja, jotka tuottavat muun muassa pisteitä tietyin ehdoin sekä antavat koreja näiden kissojen pelastamiseen. Peliharrastajalle tämä on mulla aika rakas peli, mutta tässä on olemassa myös Family Mode, jos halutaan vähän yksinkertaistettua peliä, joka on aika aloittelijaystävällinen ja sopii muun muassa perheen pienemmille. Eli muun muassa jätetään varovaiskortit pois, jolloin saadaan kielivapaampi peli aikaiseksi. Sitten siirrytään vähän raskaampiin yhteistyöpeleihin ja aloitetaan Gloomhaven Jaws of the Lionista, joka on ison ja mainekkaan Gloomhaven-pelin pikkuveliversio. Ja tämä Jaws of the Lion on oikeastaan aika
aloittelijaystävällinen, koska siinä on helpompi toi tutoriaali, ja tämä onkin myös nopeampaa viritellä, koska tässä on niin, tällainen kirja, ja se korvaa aika monet sellaiset palaset, mitä perus Gloomhavenissa pelataan, että jos haluaa jostain aloittaa tätä pelaamista, mutta epäröi isomman pelin hankintaa, niin tämä on oikein mainio valinta. Peli itsessään on tämmöinen eräänlainen luolaholvauspeli, jossa sitten niinku pelaajat käyttää jonkun näistä hahmoista niinku kykykortteja ja taistelee erilaisia monstereita vastaan. Sitten on elävien korttipelien peli kuin Marvel Champions, jossa pelaajat yhteistyössä edustavat jotakin tiettyä sankaria ja yrittävät voittaa jonkun pelin pahiksen. Pelin alussa pelaajat rakentavat itselleen jonkin sopivan pakan ja yrittävät valitsemallaan strategiallaan voittaa kyseisen pahiksen tai skenaarion. Peruspelin boksi riittää antamaan informaatiota siitä pelin luonteesta, mutta tämä on sitten ihan kuitenkin pintaraapaisua sisällön osalta. Tässä on niinku, 5 sankaria voi kuulostaa aika paljon, mutta onhan tässä parikymmentä muuta ainakin. Ja tietysti enemmän pelaajakortteja ja skenaarioita, kampanjoita on sitten todella paljon, niin kuin ainakin 3 kampanjaa on tällä hetkellä saatavilla. Tässä peruspeli itsessään ei oikein sisällä mitään kampanjaa, mutta 3 skenaariota kuitenkin. Ja tämä on tehty oikeastaan aika lailla laajennettavaksi, ja että sen kun ihan omalla riskillä otat. Mä oon, niin kuin, kuten tästä näet, että mä oon ihan pelannut tätä ainakin 100 kertaa, niin kulma on ihan sen mukaista. Sitten on vielä tällainen Sleeping Gods, jota tällä hetkellä Suomessa ei vielä ole, mutta sitä on näköjään tulossa, toivon mukaan ainakin. Ja kyseessä on nyt tämmöinen oikein laaja kampanjapeli, jossa pelaajat ohjaavat jotain tiettyjä miehistön jäseniä erilaisella paatilla ja yrittävät etsiä muutamia toteemmeja valtavasta maailmasta. Ja tämä on tämmöinen aika pitkäveteinen peli, että jos tykkäät sitten niinku ihan useita tunteja istua, niin tämä on ihan oikein mainio. Mutta kannattaa sitten ihan muuten miettiä tämän hankintaa sen osalta, että jaksaako näitä tarinavetoisia pelejä pelata. Jos tykkää, niin oikein mainio valinta tässä. Varsinkin jos tykkää seikkailupeleistä, niin tämä on ehdotonta timanttia. Eli siinä oli muutamia kaksinpelivinkkejä, mitä mä pystyn omasta hyllystäni vinkkaamaan, ja kommentoi ihmeessä alas, jos jotain oleellista puuttuu. Kyllä siis mulla tulee aika paljon mieleen sellaisia, mitä niinku puuttuu, koska mä nyt en omista ihan kaikkia pelejä. Ja internetistä löytyy aika paljon sellaisia pelejä, mitkä on niinku ihan myöskin sekä hyviä kaksinpelejä että helposti saavuttavilla. Ja kyllä mä uskon, että jokainen löytää sieltä ihan itselleen todella paljon sopivia. Ja tässä nyt niinku itse näytin muutaman niistä. Ja miksi mä näistä kaksinpeleistä tykkään puhua, johtuu varmaankin just siitä, että ne pääsee niin kuin nykyään tiuhemmin pöydälle kuin noi uusimman pelaajan pelit. Ja se on voinut vaikuttaa niin kuin tietysti tämä poikkeusaika, ja mun kohdalla vaikuttaa tietysti se, että on tietysti muutamien kaverien elämäntilanne muuttunut, niin tietysti tulee enemmän 200 pelattua kuin jollain tietyllä kaveripurkolla, mutta on sitten myöskin jotain kaveripurkkaa, jotka tykkää pelata ihan kaiken näköistä. Ja jos on aloittava lautapelaaja, niin mun mielestä kevyehköt kaksinpelit on oikein mainio tapa lähteä kokeilla tätä peliharrastusta mahdollisesti ihan pidemmällekin. Mutta mä päätän tämän videon tähän, ja ei muuta kuin oikein mainiota pelihetkiä.